Ei, tässä mun spawnissa oli 2 M4 jätkää. Vittu, mä muista toista päähän, mutta se asui sivuun kypärä ja se ei kuollu. Ei saatana. Vittu, jos se olisi pudonnut, mä olisin saanut siltä se pyssy äkkiä, mä olisin teilannut noin. Tuli joku tilanne. Oli, siinä olisi ollut vitu hyvä scavirundi.